Luin tuossa äsken vauva.fi-foorumia ja siellä oli sellainen keskustelu, että kuka julkismies on yrittänyt iskeä sinua, tai olikohan se, että kuka julkis on yrittänyt iskeä sinua. Ja siellä totta kai sitten oli enemmän naisten vastauksia ja tietyt samat julkisuuden henkilöt siellä toistui kyllä hyvin monissa eri vastauksissa. Mun ensimmäinen reaktio, kun mä luin sitä keskustelua, oli, että näiden naisten on kyllä pakko valehdella ainakin osittain, tai näiden on pakko jotenkin olla tulkinnut väärin näiden miesten puheet. Jos mies katsoi sinua silmiin, niin se ei välttämättä tarkoita, että hän olisi yrittänyt iskeä sinua. Mut sit mä rupesin miettimään, että mitä syytä mulla olisi uskoa, että julkismies ei voisi yrittää iskeä tyyliin kaikkia. Tai siis, että ehkä mulla vaan itselläni ei ole kokemusta jostain, niin ei se tarkoita, etteikö se voisi olla monen muun ihmisen kokemus. Esimerkiksi mä itse oon huomannut jo 13-vuotiaasta lähtien, että mulla on jonkinlainen semmonen, että mä oon niinku tietyllä tavalla näkymätön miesten silmissä. Mä oon siis huomannut sen jo ihan lapsesta asti. Esimerkiksi 13-vuotiaanakin, kun mä kävelin jossain kaupungilla mun kaverin kanssa, niin tälle mun kaverille huudeltiin autoista, että sä oot tosi kaunis ja kaikkea, mut mulle ei oo kyllä koskaan huudeltu mitään tollasta. Ja mulla on ehkä jonkinlainen niin kun ugly privilege, vaikka tietysti joissakin tilanteissa se on enemmänkin rajoitus. Nimittäin esim. Näissä julkispokailujutuissa, niin en voi olla miettimättä, että miten jännittävää tai miten paljon niin kun kiinnostavampaa munkin elämä voisi olla, jos mä olisin hieman erinäköinen ja olisin saanut julkismiehiltä iskuyrityksiä. En tiedä, minkälaiseksi mun elämä olisi siinä tapauksessa muodostunut. Kyllä mä luulen, että osa niistä jutuista oli hieman liioittelua. Esimerkiksi siellä toistui tietyt henkilöt aika monessa viestissä, kuten Ilkka Kanerva, Ben Zyskovic ja Jallis Harkimo. Eli mä luulen, että monet tällaiset poliitikot juttelee ihmisille vailla mitään taka-ajatuksia, ja sitten monet saattaa oikeastikin tulkita väärin. Esimerkiksi just tästä Ilkka Kanervasta mä luulen, että monilla on aika vääränlainen käsitys, että mulla on itselläni sellainen kuva, että hän on oikeasti erilainen kuin mikä se hänen julkisuuskuvansa on, mutta sitten tosi monet luulee, että hän on sen tyyppinen, että hän iskee kaikkia naisia, vaikka hän ei todellisuudessa olekaan sellainen. Tai ainakin niin mä itse uskon. Sekin, että mä luulen, että se markkina-arvo määrittää myöskin sitä, että jos sä sanot jollekin, että joku on tullut iskemään sua, niin se sun markkina-arvo tietyllä tavalla määrittelee myöskin sen, että uskoako ne ihmiset sen, että tää henkilö on iskenyt sua. Esimerkiksi mä tein kerran TikTokiin tällaisen videon, jossa mä sanoin, että kerran kun mä olin 19-vuotias, niin 90-vuotias mies, joka kulki rollaattorilla, yritti kaupassa iskeä mua, mutta kukaan ei uskonut sitä. Kaikki vaan sanoi, että se yritti vaan olla mukava, että ei se oikeasti yrittänyt iskeä sua, että sä vaan tulkitsit väärin. Vaikka tämä mies kysyi multa, että onko mulla nimettömässä sormusta, ja hän pyysi mut kahville luokseen, niin eihän se tietenkään yrittänyt mua iskeä. Yksi aika hyvin tätä TikTokin älykkyyden tasoa kuvaava asia on sekin, että kun tässä mun tarinassa tämä 90-vuotias papparainen lopulta käveli pois mun luota, niin ihmiset tarttuvat siihen, että tän on pakko olla keksitty juttu, koska miten se voi rollaattorin kanssa mukaan kävellä pois, vaikka en mä tiennytkään, ettei rollaattorin kanssa voi kävellä. Mutta se siitä. Yksi asia kuitenkin on hyvä puoli tässä ugly privilegeissa, nimittäin se, että ei tule ahdistelluksi. Siis mua ei ole koskaan missään kadulla ahdisteltu, eikä mun ole tarvinnut koskaan pelätä yksin kulkemista pimeälläkään. Et mä oon niinku monesti siis yölläkin kulkenut pitkiä matkoja yksin, eikä mulle ole koskaan tullut mieleenkään, että pitäisi pelätä ihmisiä. Ja mä luulen, että sekin on sen ugly privilegen ansiota, nimittäin, että ei vaan, kun miehet ei huomaa mua, niin ei kellekään tule mieleenkään tulla ahdistelemaan mua. Enemmän mä oon kyllä pelännyt miesten seurassa iltaisin, nimittäin mä tiedän, että aina kun mä kuljen jonkun miehen seurassa, niin aina joku mies tulee haastamaan riitaa, niin siinä on se vaikutus. Mutta sitten kun mä kuljen yksin, niin mä saan kulkea täysin rauhassa. Mutta vaikka kukaan julkismies ei olekaan yrittänytkään koskaan iskeä minua, niin mulla on jäänyt mieleen yksi kohtaaminen julkiksen kanssa, nimittäin Tommi Soidinmäen kanssa.
tai no en nyt tiedä voiko sitä sanoa miksikään kohtaamiseksi, mutta siis kävelin Jyväskylässä kadulla, muistaakseni silloin oli aamu, ja silloin oli tosi vähän ihmisiä siellä kadulla, ja sitten Tommi Soidinmäki vaan ilmestyi jostain. Mä muistan sen, kun Tommi Soidinmäki ei katsonut minun päinkään, mutta hän katsoi mun viereen, vähän sellainen alaviistoon. Ja sitten mä katsoin, että kuka siellä on, niin siellä oli sellainen mies, olisiko ollut joku keski-ikäinen mies. Ja Tommi Soidinmäki katsoi mun mielestä oikein ahnaan näköisesti tämän miehen persettä. Mulle vaan tuli mieleen, että mun on oltava todella ruma, koska heteromieskin mieluummin valitsee katsoa miestä kuin naista, jos on niinku kaksi vaihtoehtoa. Eli heteromieskin mieluummin katsoo miestä kuin minua. Mä myöhemmin sitten katoin, että hän on naimisissa naisen kanssa, eli hän oli ainakin siinä vaiheessa hetero. Mutta eihän sitä tiedä, tai eihän se tarkoita välttämättä sitä, että on hetero, vaikka olisikin naisen kanssa naimisissa.